Lennu tässä moi. Mulla on tärkeää asiaa just sulle. Nyt me pohditaan, kuinka koulubussin kyytiin noustaan. Tässä oppilaat odottavat koulubussia nätisti jonossa. Hienoa. Ei, mitäs tässä nyt tapahtuu? Nehän juoksee bussin vieressä. Hei, lopettakaa. Ei bussin vieressä saa juosta. Voi ei. Liikkuvan bussin vieressä juokseminen on vaarallista. Ethän sinä tee niin. Otetaanpas uusi yritys näiden oppilaiden kanssa. No nyt. Nyt näyttää hyvältä. Tämähän näyttää mainiolta. Se oli 10 pisteen ja Lennu Lepakon kunniamaininnan arvoinen suoritus. Huomasitkos muuten, mitä oppilaat tekivät ennen bussiin menoa? Huomasitko? Aivan. He ottivat repun pois selästä. Tee sinä samoin. Ota repun kahvasta kiinni kuvan esimerkin mukaisesti. Kuljeta reppua edessäsi, näin se ei tartu mihinkään kiinni. Ja sitten kun pääset istumaan, laita reppu lattialle jalkojesi viereen. Ja muistathan turvavyön. Jes, nyt me tiedetään kuinka koulubussin kyytiin noustaan. Katso ihmeessä muutkin ohjevideot. Yhdessä me tehdään koulumatkasta turvallinen.